jolloin sitten on tämä finalistit valikoitu ja ne ovat tässä 19 seuraa. Rata 1. Artur Hämäläinen, Portaneen Kunta. Rata 2. Valtteri Kalliokunnan Liedonpano. Rata 3. Niko Vainionpää, Teuveri Vakka. Rata 4. Santeri Kuusikeimi, Lempäläkisä, Ylösuudenpeli. Ottaa tässä toisen mestaruuden 100 metrin oiden kohdalla. 5. Ilari Manninen, Jyväskylän kenttäurheilu. Hyvä Ilari! Rata 6. Mikke Jaakkola, Länsi-Uudenmaan urheilija. Hyvä Mikke! Rata 7. Tuukka Kuuskola, Eskuija. Rata 8. Mattias Launonen, Iekka. 19 800 metriä loppukilpailu. Ensimmäisellä matkaa finaali 200 metriä tasaista ryhmää on tulossa alkuerien perusteella ja rata 4 Santeri Kuusiniemi 100 metrin mestari on siellä tällä hetkellä ainakin perusteella. Ja onko 3, joka on Niko Vainionpää, eli aivan selkeästi nämä suosikit pitivät tässä pintansa 0,1 viimeinen tuntiin ja 21.84 pysähtyy tuo aikakello tässä finaalissa.